Tässä jaksossa tämmöistä. Alright, aurinkoinen Kokonniemi ja meikäläinen löysi täältä toisen YouTubettajan eli Alanko ulkoilee-kanavan Mikan, ja Mika ei ole käynyt täällä, niin näytetään vähän paikkoja, eiks niin? Mennään katsomaan. Löydetään kaikki käppihyppyrit sulle, se oli vissiin se ei. Kyllä joo. Ja kameran toisella puolella on Droonimedian Niklas jälleen kerran, ja Niklaksella on mukana droneja, mutta täällä on semmonen tuuli, että katsotaan syntyykö video vai syntyykö vaan ruumiita koptereista jälleen kerran. Meillä on pahahko track recordi. Mennään nauttii auringosta. Lähdimme ensimmäiseksi dronekuskin kanssa skouttaamaan yhtä lemppariradoistani. Pääsyy tulla tänne tänään oli, että toivoin saavani nauhalle koko radan niin, että drone pysyisi perässäni. Kävi kuitenkin heti selväksi, että hetki sitten pidettyjen Suomi DH-kisojen takia Sweet Dreams-rata oli täynnä uusia hyppyreitä, jotka vaatisivat vähän harjoittelua. Pitkä hyppy aukealla ei myöskään houkutellut kovalla tuulella. Jos rehellisiä ollaan, ensimmäinen ajatukseni oli, että lemppariratani on nyt pilattu. Onneksi olin väärässä, kuten videon lopulla selviää. Tässä vaiheessa siirryimme kuitenkin Morris More radalle lämmittelemään sekä kuskeja että drone-pilottia. Tämä rata on pelkkiä peruspermejä, joten se sopii hyvin päivän aloitusradaksi, ja koska se on puuttumassa laskettelurinteessä, myös dronekuskin on hyvä hakea tuntumaa sieltä. Liukasta on. Airbrakea. Tässä välissä ehdimme kadottaa drone-kuskimme, joten odotellessa esittelin Mikalle mainion Jailbreak-radan. Tällä radalla on todella siistejä korkeita permejä. Tää on hienoja permejä tää. Korkeita. Mutta oliko nyt tällä kertaa silleen, että ei voi syyttää edes sua vai? Joo ei, siis mä nousin tosta ja no kaipa sen verran voi syyttää, että mä oon kattonut, että siinä ei ole kiviä. Niin, siis kyllä. kun se lähti pyörimään ja kun tää on tällainen, että kun on täällä alla nämä propellit, aivan, yllä, niin sitten se nappasi kiveä ja 2 lapaa lähti irti, että nice. Mutta onneksi nämä maksaa ehkä 2 € pussi, että yes. Ei tää niinku rahallinen menetys ole. Ei. Kun kadonneen dronekuskin arvoitus oli nyt ratkaistu, siirryimme Start Me Up radalle. Ajan tätä rataa todella harvoin, mutta dronen kanssa lentämiseen se sopii erinomaisesti.
Seuraavaksi raahasin Alangon Mikan Skid Row-nimiselle radalle, jonka keskeltä löytyy tuhdimpi droppi. Tällä visiitillä Mika tyytyy vain kuvaamaan minun hyppyni kyseisestä dropista. Ja pitihän se Mika mustallekin radalle saada. Tähän valikoitui Wham! Mikä hirveän sujuva pätkä. No, Mika, nyt olisi katsottu tärkeimmät täältä Kokonniemestä. Mikä fiilis? Kyllä, oikein hyvä. Tämä oli mainio paikka. Itelle sopivasti haastetta, varsinkin tuossa tuo yksi musta, niin kyllä mentiin aika lailla epämukavuusalueelle. Kyllä, on hyvä välillä käydä. Mutta ne on ollakseen niinku noin tekniset, ne on silti musta aika hyvä vauhtiset. Niissä on, niinku, se ei ole vaan semmoista pelkkää rynkyttämistä. Niistä on yllättävän niinku semmoinen tekemisen meininki kuitenkin. Mä dikkaan niistä tosi paljon. Kyllä. Koska niinku todellakin samaan aikaan miettii, että miten pyörä menee yli tollasista jutuista, mitä siinä on. Mutta ei siinä mitään. Kiitoksia seurasta. Kiitoksia. Entäs sitten se Sweet Dreams-rata? Mun favorite rata Sweet Dreams oli vedetty ihan uusiksi. Ja tartti tiimikaveri eli toisen Moonraker Summu Märrällä ajavan Miiron näyttää vähän vauhteja ja ei kai siinä. Lähdetään vetää taas full sen. Kopteri valmiina. Menot vaan. Kun eteen saa sopivan vetäjän, hoituu kaikki hypyt. Ja sitä drone-videota vartenhan mä tänne tulin, niin katsotaanpa vielä se kokonaan. Nice. Uhuh, 2,5 tuntia kykitty mäessä, tomussa ja tuulessa, ja tullessa oli kyllä hetken aikaa semmonen fiilis, että jäiköhän tästä mitään jäljelle, kun tuntuu, että on niinku luistinrata alla ja tuulta niin paljon, että dronelle ei pysty lentämään ja lempparin rata muokattu uusiksi, ja loppujen lopuksi nyt näyttää siltä, että molemmat sai
kelvollista matskua. Joo, se oli kyllä ihan, täytyy sanoa, että kun päästiin vähän pidemmälle, niin kyllä se alkoi suhteen rokkaa ja Sweet Dreams tuli lennettyä alusta loppuun, mikä mun mielestä... On kyllä, sä upgradeasit leveliä ylöspäin itsellesi. Eikä tässä siis niinku, itse asiassa se meni yllättävän helpolla, että siis niinku, ei se tarkoita, että niinku, siinä on sun riskiä kyllä kolaroida, mutta siis loppujen lopuksi se meni yllättävän helpolla. Joo, kyllä siinä jäi vielä vähän parantamisen varaa siihen loppuun sitten, että sai päästä paremmin siellä viimeisen mettäpätkän niin lähempänä, mutta eiköhän me tostakin saatu ihan hyvä kyllä, pätkä. radiopuhelinta me näköjään tarvitaan, kun ei tätä tavaraa ja gearia ole vielä tarpeeksi kummallakaan, niin yllättävän vaikea on kommunikoida, kun on niinku korkeuseroa ja muuta, niin ei viittisi joka kerta juosta toisen luokse, että hei, mitäs jos vedetäänkin toi vähän eri tavalla. Joo, ja kännykät on taas sellaisia, kun on aika arvokkaita tuossa pyörän. Joo, sitä ei viittisi koko ajan kantaa mukana tuossa, kun riittää, että pyörä ja kaveri hajoaa, eikä kallis puhelin vielä. Niin. Voi olla, että täytyy ehkä joku halvat radiopuhelimet hankkia kyllä tähän tarkoitukseen, että saataisiin vähän paremmin tehtyä tätä kuvausta. Kyllä. Alright, mut hei, kiitoksia sulle taas. Ja sinä, jos katsoit tänne asti, niin kiitoksia siitä. Pistä vielä videolle peukkua ja kanava tilaukseen ja nähdään ensi kerralla.